Siirtotakaraja koitti maanantai-iltana. 31 treidiä nähtiin kaikkiaan viimeisenä mahdollisena päivänä ja viikonloppuna. Kokonaisuudessaan tätä aikaisemmin 13 siirtoa, aika haipakkaa Nemo piti. No tietysti viime kausihan oli lyhyt kausi, joka alkoi sitten vasta uuden vuoden jälkeen. Eli se asetti varmasti siihen, että oli viime vuonna vain 17 deadline-kauppaa ja nyt taas sitten normaaliin yli 30 päästiin. Ei, nyt me päästään perkaamaan aika kivasti tästä tällaisia isoimpia siirtoja. Luonnollisesti me lähdetään liikkeelle Claude Giroudsta, johon me otettiin kiinni jo meidän lauantaisessa NHL-studiossa, mutta nyt kun pari päivää hommaa muhinut, niin miten sä pistäisit tämän treidin nippuun? Aika paljon kuitenkin Florida lopulta maksoi siitä, että sai Giroudin, jonka sopimus umpeutuu tämän kauteen. No tietysti menestysikkuna on auki ja tässä on hyvä tarina. 34-vuotias Claude Giroux, joka justiin pelasi 1000 ottelunsa, on Philadelphia Flyersin kasvot. Tällä kaudella 57 peliä, 18 maalia, 42 pinnaa. Syy, minkä takia hän halusi mennä Floridaan, on varmasti se, että se on kuitenkin lyhyempi kotimatka itärannikolla, kun taas mennä sitten vuoristoiseen Coloradoon, jossa hän ei olisi päässyt ykkösylivoimaan eikä välttämättä kärkiroole. Tämä rooliajattelu, roolipelaaminen oli nimenomaan se, joka käänsi tämän kelkan Floridalle. Ykkösketju Alexander Barkovin kanssa ja ykkösylivoima. Mutta nyt tämä treidi tulee, varmasti ylihintaa oli myöskin maksatti se, että Aaron Ekblad, joka on pelaa tuolla samaisella paikalla ylivoimapelin siivessä ampujana, loukkaantui ja on pois runkosarjan loppuun asti. Jos me mietitään tätä Floridan leveyttä, Giroux on jo vähän antanut kommentteja siitä, että odottaa Barkovin vierelle pääsyä, kun et pääsisi karkkikauppaan. No siinä yksi sentteri menee laidalle, mutta tuossa kokoonpanossa niin kuin varsinaisia senttereitä osa pelaa tietysti laidalla, mutta Barkovilla yli 20 maalia, Reinhardtilla yli 20 maalia, Bennettillä yli 20 maalia, sitten siellä on Anton Lundellia ja Joe Thornton, ja siinä alkaa olla leveyttä aika paljon, että senttereet alkaa tippua, niin pystytään helposti muuttelemaan noita ketjusysteemejä. No ihan varmasti, ja sitten ketjuhierarkiassa tietysti Eetu Luostarinen on nelosentterinä, joka myöskin kertoo, että hänkin on hoittanut leiviskänsä erittäin hyvin. Kyllä siellä on paljon, paljon leveyttä keskikaistalla, ja niin se vaan on, että tuo keskushyökkäät on hyökkäyspelin ja ylipäänsä 60 metrin pelin, tai tässä tapauksessa 200 jalan pelin sielu. Seuraavaksi siirrytään Bostonin suuntaan. Hampus Lindholmin tämäkin treidi tapahtui jo lauantaina ja saman tien jatkosopimusta siihen kiinni. 8x6,5 miljoonaa Hampus Lindholmille 28-vuotiaana. Niin, kyllähän se herättää tietysti mielenkiintoa, että kuinka hyvä pelaaja Hampus Lindholm on. Ilmeisesti Bostonilla on todella hyvä tieto, mikä hänen tasonsa on. Ja 8 vuoden sopimus, joka mielestäni on kuitenkin 2 vuotta liian pitkä ja palkka on 6,5 miljoonaa omien tilastojen mukaan hän olisi noin 5 miljoonan pelaaja, että kyllä siinä niin kuin ylihintaa, liian pitkää sopimusta ja ylihintaista, mutta ja kova hinta on, mutta ilmeisesti nyt Hampus Lindholmista hänen luotetaan, hän tulee lähtökohtaisesti pelillisesti sellaiseen puolustus kuusikkoon, josta 4 nyt Hampus Lindholmin ohella on erittäin kiekkovahvoja pelaajia, ja Bostonin pelaamiseen kuuluu erittäin vahva pelin tekeminen tuolta pohjasta puolustajien osalta, että nyt emme ole nähneet kyllä Hampus Lindholmilta parasta vielä Anaheimissa, paljon on todistettavaa. Tässä vaiheessa kuitenkin Hampus Lindholm on vielä välimallin pelaaja. Toinen aika mielenkiintoinen siirto Bostonilta oli se, että kun me ollaan odoteltu Jake DeBruskin siirtymistä toiseen seuraan, nyt tehtiin 2 vuoden jatkosopimus, mutta onko tämä enemmänkin semmoinen houkutuslintu, että suht halpa sopimus, ja jos DeBrusk haluaa edelleen pois, niin tämä on helpompi kaupata kuin se, että nyt ensi kesällä olisi ollut soppari jo ohi. No tässä on kyllä pakko olla joku koira haudattuna, koska on paljon puhuttu Bruce Cassidyn ja Jake DeBruskin suhteista ja se, että onko Jake DeBruskilla liian kovat odotukset Bostonista ja Bostonilla hänestä, ja se ei ollut tasapainossa nyt enää parin kauteen ja tietysti Jake DeBruskin produktiokin on mennyt hiukan alas. Mun kirjoissa Jake DeBrusk on luottopelaaja, impaktipelaaja Bostonille. Toivottavasti hän pystyy nostamaan oman tasonsa sille, mille kaikki, ja hän ehkä eniten itse odottaa omasta pelaamisestaan, niin se voisi olla semmoinen
kärjen takaa tuleva vahvuus, mitä Bostoni nyt tarvii? Yleisarvosana näistä kahdesta siirrosta Bostonille. Vähän jättää mietityttävää. Vähän jättää todellakin mietittävää, että kun Jake DeBruskista puhuttiin, että hänet treidataan ihan satavarmasti ja nyt ei treidata ja sitten tulee Hampus Lindholm, tulee noin pitkällä sopimuksella. Näytettävää on kyllä kaikilla osapuolilla. Anaheimin suunnalla pysytään. Richard Rakell siirtyi Pittsburgh Penguinsiin ja aika kova hinta, koska nyt annettiin sielupelaajia pois Penguinsin alaketjusta, Dominic Simone ja Zach Aston-Reese. No nyt mun on vaikea käsittää tätä treidiä, että tässä on niin monta puolta, kun kuitenkin itsekin ajattelee sitä, että mitä nämä kaksi pelaajaa, Dominic Simone ja Jack Czar, Aston-Reese, ovat tuoneet kuitenkin Pittsburghille. Olet semmoisia luottopelaajia, kun kokoonpanot ovat eläneet. He ovat aina tuoneet sen oman panoksensa siihen. Ja nimenomaan Aston-Reese on ei nopein, ei taitavin, mutta luotettavin ja aliarvostettu ja eliittivarjosta ja tämmöinen shutdown-hyökkääjä, joka pelaa ilta toisensa jälkeen vastustajan kärkeen vastaan, ja siinä hän on liigan parhaita. Ja nyt tämmöinen pelaaja annetaan pois. Dominic Simon taas oli semmoinen pelaaja, joka kävi välissä Kälkärissä, tuli takaisin, kahden suunnan pelaaja, peräketjujen pelaaja, mutta häneltäkin löytyy sitä semmoista määrätynlaista tuloksentekoon kulmahammasta. Ja sitten taas, kun verrataan Richard Rakelin, joka on 3,8 miljoonalla tulossa ensiksi kaudeksi UFAn, joka Richard Rakelilla on potentiaalia tehdä maali, mutta hän on enemmänkin päätypelissä semmoinen viimeistelijä, ei ole hyökkäyssuuntaan play driver, ei ole suora hyökkäyspelaaja, vaan on nimenomaan viimeistelijä tuossa päätypelissä. Ja hän on kyllä ratkaisija pelaaja. Hän on paljon tehnyt urallaan voittomaaleja, mutta viime vuodet ovat olleet vaikeita. Tässä on kyllä paljon kysymysmerkkejä ilmassa ja jotenkin tuntuu siltä, että mun mielestä Pittsburghin suurin ongelma ei ole maalinteko. Se ei ole ollut maalinteko näillä aikaisemmilla playoff retkillä tuonne ensimmäiselle kierrokselle, vaan se on ollut kokonaisvaltainen peli, joka on kärjistynyt nimenomaan kiekkohuolellisuuden puutteeseen. Siitä lähti myös toisen kierroksen varausvuoro. Tällä kaudella aikaisemmin Ron Hextall on puhunut siitä, kuinka hän etsii sitä laituria. Kasperi Kapanen ei ole ihan onnistunut. Jason Sager on ollut telakalla ja myös epäonnistunut, sit, kun on aiemmin pelannut. Vedätettiinkö Pittsburghia, koska tiedettiin, että he tällaisen laituri jätti? Vedätettiin. Ehdottomasti vedätettiin, koska nimenomaan tykkään Jack Aston-Reesistä ja pelaajana ja vaikka hän ei ole suosittu fanien keskuudessa, kuten ei Dominic Simon, mutta he ovat joukkueen sielupelaajia. Nathan Beaulieu sitten tuli vielä Pittsburghiin syvyyspelaksi puolustukseen. Ei hänestä sen enempää. Mennään suomalaisittain siihen kiinnostavimpaan siirtoon. Arturi Lehkonen, Colorado Avalanchien tavoittelemaan Stanley Cupia. Minkälaiset semmoiset ensifiilikset, kun tämä kauppa kilahti eilen? Minä tiedän yhden asian. Wanna win, get a fin. Ja tämä antaa nyt se sitten Colorado Avalanchelle mahdollisuuden pienellä detailsillä kuorrutusta siihen kakun päälle. Get a fin, wanna win. Andrew Gogliano toinen viimeisen päivän hankinta Coloradolle. Tässä tuntui siltä, että kun he olivat aikaisemmin ehkä Claude Giroux'n perässä, mutta ei tehty mitään hätiköityä isoa treidiä, kun häntä ei saatu, vaan sitten haettiin tällaisia järkeviä palasia, mitkä kohentaa alivoimaa esimerkiksi. No ennen kaikkea Colorado, kun on tottunut vahvistamaan joukkuettansa aina semmoisessa oikeassa tilanteessa. Joe Sakikin jo pelaaja-aikana Pierre Lacroix vahvisti joukkuetta. Tämä kertoo nyt se kaiken sitä, että ollaan hankittu täsmähankkoja niin Josh Manson, Nico Sturm, Andrew Cogliano kuin Arturi Lehkonen heistä helmenä. Aliarvostettu pelaaja Arturi Lehkonen kuitenkin koko liigassa, joka tekee muista parempia pelaajia ja on pystysuora nousi, kun koko Montrealin joukkue mennyt alas. Arturi Lehkonen on nostanut tasonsa ja kakkos-kolmosketjun laiturin semmoinen Suomi Valeri Nitsuskin, että nyt heillä on sitten näissä peräkentissä on nimenomaan kolmosessa tai nelosessa on Arturi Lehkonen ja Valeri Nitsuskin, jotka pystyy tekemään muista parempia.
Marc-André Fleury Minnesotaan. Tämä oli vähän semmoinen kauppa, mikä nyt herättää jotain, niin kuin, kuvitteleeko, että Minnesota, heillä on nyt se tilaisuus voittaa, mistä me lähdetään purkaamaan? No ensinnäkin tietysti ihan suht halpa hinta oli, mutta ennen kaikkea tämä nyt näyttää, että tämä oli Bill Kerinin näytön paikka myös itselleen, faneille, managementille, mutta myös joukkueelle, että tilkitään nyt sitten, vielä tuodaan siihen lisää luottamusta voittavan maalivahdin, voittajatyypin osalta sinne maalille. Ja sinänsä hehän ei ole joukkuetta vahvistanut, mutta se on kuitenkin puolustusnäkökulmasta ajatteleva joukkue. Ryan Hartman toki ykkössentterinä, niin jotain täytyy tehdä. Niin oli, mutta olisitko odottanut, että siellä olisi ehkä joillekin muille pelipoikoille sitä vahvistusta lähdetty hakemaan? Ihan ehdottomasti, niin kuin tuossa sanoin, että jos ykkössentterinä on Ryan Hartman, niin ottamatta mitään pois häneltä, mutta joka tapauksessa. Ja jotta Marc-André Fleury nyt sisään otettiin loogisesti, niin Kaapo Kähkönen annettiin Sanoseen suuntaan. Se vaikuttaa nyt siltä, että ei ollut luottoa siihen, että Kähkönen, no luonnollisestikaan ei ole se tulevaisuuden maalivahti, koska hän ei nyt joukkueessa myöskään jatka. No ensinnäkin täytyy tietysti Kaapo Kähkösen tilannetta täytyy purkaa sillä, että hänen niin kuin vaarallisten maalipaikkojen torjuntaprosentti oli huolestuttava ja keskitason kausi hänellä on menossa. Viime kausi hän alkoi täysin unelmassa ja sitten kun nyt on tullut sitä painetta siitä ykkösmaalivahdin paikasta, taisteluakin on ollut siitä ja ei varmasti ole ollut niin hyvä kausi, mitä on odotettu, mutta joka tapauksessa on lupauksia. Herättävä kausi kaikesta tilastoista huolimatta, mutta toiseen suuntaan niin kuin menee sitten taas Jakob Middleton, joka on varma tasavoima- ja alivoimapelaaja, sen numerotkin kertoo, ja hän, tämä Jakob Middleton on hänen niin kuin hyvyyttään vielä korostaa se, että hänellä on todella hyvät pelistatistiikat pelatakseen Erik Karlssonin pelaajan. Hän on ollut sen Erik Karlssonin varmistaja, raitin puolen pakki. Hei, New York Rangers teki paljon siirtoja. Siinä oli pitkään huhuja, että joukkue saattaisi olla kaupaamassa myös Alexis Lafreniere. Ehkä voisi sanoa näin, että onneksi näin eivät lähteneet tekemään. Mutta aikaisemmin Frank Vatrano sisään, Justin Brown sisään, Andrew Kopp isoimpana nimenä. Aika paljon siirtoja. No ensinnäkin, jos Justin Brownista lähdetään, niin tämmöinen alivoima, shutdown puolustaja sopivalla palkalla 92% tuolla puolustus numeroilla, joka on todella kova hänelle ja hänet saatiin kolmannen kierroksen varauksella. Hän tulee nimenomaan tekemään sitä semmoista Dan Girardimaista työtä, mitä Dan Girard aikanaan jätti loven tietysti New York Rangersille, mutta Justin Brown tulee tilkitsemään heidän puolustaan. Sitten taas jos mennään tuohon Tyler Motteen, hän on yleispelaaja, paljon on vielä potentiaalissa annettavaa, voittava pelaaja ennen kaikkea, ja sitten peliaikaan suhteutettuna tämän kauden niin kuin maalitehot on ollut erittäin hyvät, ja Tyler Motti on myös 73% puolustusnumeroilla, se on erittäin vahva luku nelosketjun pelaajalta, ja sitten Andrew Kopp. Todellinen kaappaus Winnipegistä. Andrew Kopp on monikäyttöinen pelaaja, joka aloitti uransa nimenomaan puolustavassa roolissa, ja nyt hänestä on tullut hyökkäävä pelaaja. Erittäin vahva tämmöinen suorahyökkäyspelaaja, ja tämä kokonaisvaltainen peli tietysti, mutta myös suorahyökkäyspelaaminen on ollut Rangersin heikko kohta tällä kaudella, ja nämä kaikki kolme pelaajaa tulevat nyt selvästi parantamaan New York Rangersin osakkeita, ja koska he tulevat parantamaan sitä yleispelaamista. Niin se on ollut se ton joukkueen se mysteeri, että kaikissa edistyneissä tilastoissa vaarallisissa maalipaikoissa maali odottamassa 45%, että selkeästi alle 50% joukkue. Tälläkö se kääntyy? No mä uskon, että se tälle, jos täytyisi reitata, niin kyllä että New York Rangers on nimenomaan se onnistuja. Että nämä on niin kuin täsmähankintoja, täsmälääkettä nimenomaan siihen New York Rangersin pelaamiseen. Heillä on voittajatyyppi Chris Drury, jolla on todella hyvä pelipää, pelisilmä.
niin hän on rakentamassa tätä joukkuetta nyt voittavaan suuntaan pelin kautta. Kaikki pisteet sinne. St. Louis Blues, jännä treidi siinä mielessä, että tuo joukkue oli Hampus Lindholmin perässä raportoidusti. Nick Ledin hankkivat Detroit Red Wingsista vaihdossa Oscar Sundqvist, Jake Walman ja Tokankiakan varausvuoro. Luke Witkowski sitten vielä Bluesista Detroitin suuntaan. Tämä vaikuttaa nyt, sori vaan mun silmään, semmoiselta hatavaran liikkeeltä. Nick Ledin miinus 33 taitaa olla tällä kaudella. Nick Ledi, luotettava pelaaja. Kaikki muistaa hänet New York Islandersista. Hyvä luistelija, tyylikäs pelaaja. Kuinka hän puolustaa suoraa hyökkäystä, kuinka hän hakee paineen alta noita kiekkoja, avaa peliä. Tyylikäs pelaaja, hyvä luistelija, varmaotteinen pelaaja, sopii St. Louis Bluesiin, vaikka onkin 5 miljoonan ylihintaisella palkalla, mutta edellinen joukkue Detroit Red Wings ottaa siitä puolet kannettavakseen, niin mutta voi huolestuta toi, että on mennyt vähän sivuraiteella nyt tämä Detroit. No Detroit on moni muukin sivuraiteella ja Nick Ledi, hän haluaa varmasti näitä viimeisiä uransa työntöjä pelata voittavissa joukkueissa, organisoidussa pelitavassa, niin kuin hän oli New York Islandersissa parhaimmillaan. Minkä takia New York Islanders on dipannut? Sen takia, koska New York Islanders vaihtoi Nick Ledin Geno Saraan. Kokonaisvaltainen peli kärsi. Hyvä linjaus. Edmonton Oilers. Ehkä isommat siirrot tuli aikaisemmin, koska Evander Kane hankittiin ongelmapelaaja, mutta hän on pelannut aika hyvin, mutta ei siitä sen enempää. Mutta tämä siirtoraja, Derek Brassard Flyersista, nelospikkiä vastaan, Brett Kulak sitten kakkospikkiä ja muita vastaan Montrealista. Monesko joukkue Derek Brassardilla? Menikö 10 rikki on mennyt? Joo, Derek Brassard on tämmöinen Mr. Samsonite, joka vuosi menee uuteen joukkueeseen ja sitten deadline hän treidataan. Hän on luotettava pelaaja. Hänessä oli nuorena pelaajana paljon enemmän myös hyökkäyspotentiaalia, upsidea. Nyt hänen hyökkäysprosenttinsa on vain 12, mutta puolustusprosentti on 77, joka on viime vuosina ollut nousussa. Eli hänestä on niinku profiloitumassa enemmänkin tämmöinen nelosketjun sentteri, koska hänellä on myös sitten hyökkäysvaisto ja erittäin hyvä hankinta tässä kohtaan. Luotettava, hyvä pelaaja. Ja Brett Kulak sitten ihan semmoinen laajennuspalanen sinne. Kyllä. Nimenomaan Brett Kulak, kans luotettava, hyvä pakki. Upside ja hänellä vahvuuksia on piilevänä tuohon hyökkäyspeliin. Ja mä pidän tätä kuitenkin jos hän taas näihin numeroihin mennään, hermostuttavaa kyllä, mutta mennään numeroiden kautta. Hänen puolustusnumeron 93% ja puolustus ja hyökkäys 38%, että hänhän on pelannut 2 kautta Jeff Petrin pakkiparina nämä hyvät kaudet ja hän toimi hänen kanssaan niin kuin saumattomasti ja Jeff Petristä tuli NHL:ään tämmöinen luottopakki sen Montrealin ajan jälkeen, jopa puhutaan huippupakista, mutta siinä oli se syy, koska Brett Kulak hoiti puolustustehtävät ja toimitti kiekkoa Jeff Petrille ja mä uskon, että tästä Brett Kulakista on paljon iloa vielä Edmontoni. Ja itse asiassa näistä kummastakin pelaajista on iloa Edmontonilla, kun puhutaan kokonaisvaltaisesta pelaamisesta. Mä tykkään tuosta asenteesta, koska Edmonton sai nyt paljon kritiikkiä siitä, että ei tehty isompia hankintoja. No joo, isompien hankintojen tekeminen on hyvin vaikeaa, koska sitten sun täytyy luopua siitä terävästä kärjestä. Mm. Että nämä on niinku semmoisia pelaajia, jotka tuo leveyttä ja syvyyttä. Sitten vähän semmoinen surullisempi treidi Vegasin suunnalta. Jevgeni Dadonov laitettiin Anaheimiin ja annettiin jopa kakkoskierroksen varausvuoro sinne mukaan, jotta Anaheim ottaisi hänet vastineeksi Ryan Kesslerin pitkäaikaisloukkaantuneiden listalle, joten palkka haudataan sinne Vegasilla ja John Moore. Ja tässä on semmoinen tilanne, että Dadonovilla oli lista joukkueesta, johon häntä ei voi treidata Ottawan ajoilta, mutta ilmeisesti tämä lista ei koskaan Vegasin asti päätynyt. Ja nyt sitten arvotaan tällä hetkellä, kun tätä kuvataan, että miten tämän kaupan kanssa käy, että voiko se mennä läpi. Joo. Mä oon kerran nähnyt, Dean McAmmond jäi tämmöiseen välitilaan kanssa trading deadlineina ja sitä oli harmittava katsella, että pelaaja on siinä kohtaa syyntakeettomana ja
Nämä on kyllä vaikeita tilanteita. Jevgeni Dadonov vielä ensi kausi 5 miljoonan palkalla. Hyvä tämmöinen play driver, mutta ei kuitenkaan ihan voittavien joukkueiden laituri. Mutta kuinkahan tämä nyt sitten ratkee, että jos tämä nyt sitten jääkin tavallaan nyt siihen, että edes Vegas ei pääse sitten Dadonovin 5 miljoonan palkasta eroon ja sitten kuitenkin Dadonov on pelikiellossa ja draft pickit ovat menneet toisen suuntaan. Tämä on vaikea asia. Tähän otetaan kyllä varmasti kyllä kokouksessa esiin tänään illalla ja mikä se päätös on sitten, niin se varmasti maalaa myös Vegasin maisemaa tälle loppukaudelle. Niin mä nostaisin sen ihan nopeasti vielä esiin Vegasista, että tästä organisaatiosta on vähän muodostunut maassa sellainen ikävästi sanottuna kusipääorganisaatio. Pitää paikkansa, että se kaikki semmoinen, mitä he on tuoneet tuohon liigaan, niin kyllä viimeinen kuukausi on näytellyt kyllä ihan täysin eri roolia. Että tietysti omistaja Bill Foley haluaa voittaa todella kovaa ja se on aina hieno asia. Vegas on sinänsä tyylikäs organisaatio kaikki näiltä puitteiltaan, mutta nyt tulee vähän kovia kolauksia tällä hetkellä heidän maineelle. Pari läpikäytävää vielä pikaisesti. Otetaan Max Domi tästä Kolumbuksesta Floridan kautta Carolinaan ja Floridassa halkastiin sitten palkkaa eka puoliksi ja sitten uudestaan puoliksi, että menee Carolinaan. Mutta oliko tämä Carolinalta sellainen liike, että haluttiin vaan mukaan bileisiin, niin tehtiin jotain? No ensinnäkin täytyy miettiä sitä, että Max Domihan teki 72 pistettä 18-19 kaudella Montrealissa ja sitten mennään sitten seuraaviin asioihin. Tällä kaudella 53 ottelua, 9+23, 32 pistettä. Se on ihan ok, 5 miljoonan palkka. Sekin on varmasti ihan ok, mutta sitten kun lähdetään katsomaan taaksepäin. Arizona, Montreal, Columbus Blue Jacket ja nyt sitten Cup Contenderi täysin uuteen, erilaiseen, eri vaatimustasolla jo pelillisesti ja henkisesti ja fyysisesti olevaan Caroline. Sopiiko Max Domi siihen? Onko hän valmennettava pelaaja? Onko hän voittava pelaaja? Nyt Max Domi täytyy näyttää eteen. Niin kyllä vai ei, saako Rod Brind'Amour kuriin ja nuhteeseen ja pelaamaan? Ei. Viimeisenä käsiteltävänä Toronto Maple Leafs. Vähän jännä siirtotakarajapäivä. Harry Säterin aikaisemmin tekivät sopimuksen, mutta koska veivereiden kautta pitää käyttää sinne, lähti Arizonaan, kun Kojoudesanne tappasi. Ei saanut tältä veskariosastolle, mitä me ehkä ennakoitiin tuossa viime lauantainakin, niin sitä vahvistusta. No tässä on tietysti nyt ollut niin kuin epäonnistumisiakin tässä ja tietysti säännöt ovat sääntöjä, mutta on tässä myöskin osaltaan kiusantekoa. Arizona on signannut Carol Veimelkan, joka on pelannut todella hyvää ensimmäistä kautta. Hän on signannut sitten monivuotisella sopimuksella juuri viime viikolla, että mihin he tarvitsevat tällä hetkellä Harry Säteriä. No ei mihinkään. Ja jo luulin siinä ihan siirtotakaraja viimeisillä hetkillä, että varmasti Kyle Dubas Torontosta on yrittänyt ostaa Harry Säteriä johonkin varausvuorossa vaihtaa vielä takaisin sen Torontoon, että kyllä tässä on niin kuin enemmänkin kiusantekoa nyt sitten Kyle Dubasille Arizonan osalta, että kyllä siinä varmasti tämmöinen asia sitten muistetaan, samoin kuin tämä Dadonovin tilanne, nämä on kyllä harmittavia hetkiä kyllä pelaajien kannalta. Joskus sanoin tässä, kun on 4 kertaa itse treidattu siirto takarajalla ja niitä fiiliksiä, mitä pelaaja kokee, niin ei auta itkus pelaaja markkinoilla. Yhden kanin sitten Maple Leafs vetäisi siinä viime hetkellä hatustaan. Mark Giordano, 2. kierroksen varausvuoro, 3. kierroksen varausvuoro. Giordano, Toronto pakisto. Onko se hän nyt sellainen pelaaja, jota Maple Leafs kaipaa sinne? No tietysti Maple Leafs kaipaa nyt ihan niin kuin kaikennäköisiä oikeita puolustajia sinne. Sanoisin, että tämä on sinänsä hyvä trade, koska Rasmus Sandin loukkaantui. Ja nyt sitten tulee Mark Giordano, joka
tekee muista pelaajista parempia. Nyt hän pääsee todennäköisesti pelaamaan TJ Brodin kanssa, jonka kanssa he olivat erittäin, erittäin hyvä parivaliakko monta vuotta Calgaryssä. Ja Mark Giordano tuo semmoista niin kuin ykkössyöttöpeliä. Ei niinkään kiekon kuljettelua, suora hyökkäysvoimaa, mutta sitten taas kun pelataan ylivoimaa viivalla, pelataan sitä surusille kuuluisaa päätypeliä, niin hän on kuitenkin se varmistava pelaaja, joka ymmärtää tämän pelaamisen tasapainon. Ja näitä tasapainottavia pelaajia nyt sitten tarvitsee kyllä henkensä kaupalla Toronto Maple Leafs. Nyt kun sä voisit pistää tästä vielä nippuun kaiken tämän keskustelun jälkeen siirtotakarajan suurimman onnistujan. No kyllä mun täytyy sanoa, että New York Rangers, mä todella tykkään Justin Brown, Tyler Motti ja Andrew Kopp. Täsmähankintoja heidän pelaamiseen. Laitetaan ensiksi pelikuntoon, koska nyt näyttää siltä, että kärki on erittäin tehokas, liigan paras maalivahti. Parannetaan kokonaisvaltaista peliä. Kiitos linjauksista, Nemo. Kiitos. Kiitos myös kaikille katsojille seurasta.